Martti Lundberg. Missä helvetissä se Kyy on? Mä en tiedä. Ehkä se ei uskonut, että sä oot tosissaan menossa naimisiin. Susta tuli nyt Westman. Rakas Jussi, meidän uskomme ei ollut tarpeeksi vahva näkeäksemme tätä päivää. Että Jussi löytää vierelleen tosirakkauden ja vielä noin upean ihmisen kuin Anni. Ihmeitä näköjään tapahtuu ja niistä pitää vain osata ottaa kiinni. Anni Rinne, tahdotko sinä ottaa? Tahdon. Sulla on hienot kuulokkeet. Häh? Eikö sulla ole hienot noit sun kuulokkeet? Tuon boomeri. No mä oonkin vähän tämmönen Derrikin uusinta 90-luvulta. Vitu Jonne. Sä tosiaan toit mutsi jättää just ennen kuin lähet tippuu pois. Ja mä en saa kutsua sua miskään faijapuoleksi. Jaa, mikäs täällä meininki? Rouva Vares. Hei, kiitos. Saadaan. Oi. No niin, onneen vielä myös koko Turun poliisikunnan puolesta. Kiitos. Ota sä nyt. Hei, mä käväsen tossa. Okei. Vastaa. En ihan ymmärtänyt. Siri, vastaa. Olen pahoillani. En voi tehdä sitä. Nyt Siri, saatana, vastaa. Anteeksi, mutta en ole Siri saatana. Vittu tekoäly. Kyllä, missä sä oot? Jussi, sori, nyt ei pääse tulee. Ne roudaa mua jonnekin ja sit se on kumppai. No, laita mulle sun livesijainti. Selvä. Hei Siri, lähetä
Jussi Varekselle minun live-sijainti. Selvä, teen sen. Noniin, Romeo, tanssimaan. Missä on? Tuolla se odottaa sua jo. Tulithan sä sieltä. No niin, arvoisa